No se oli vähän sillä, että se meinasi jo, niin mä olin jo ihan varma, että mua ei kukaan huoli. Ja mä en ole koskaan seurustellut. Ja sitten mun ystäväni sanoi, että lähde hänen kanssa lavatansseihin. Ja mä pilkkasin, että no en todellakaan lähde mihin lavatansseihin. Ja sitten mä suostusin. Ja sitten sieltä tuli yksi mies ja veti mua palmikosta ja sanoi, että mitä olisi seuraava foksi. Ja sen miehen matkaan mä sitten olen 25 vuotta ollut. Niin, no, jos mä saan lainata, niin mä lainaan Henry Rollinsia, mun suurta idolia, joka on siis sitä mieltä, että avioliitto itsessään on jotenkin tosi hullu ajatus, että niinku tavallaan kahlitsee itsensä toiseen. Mutta jos ihmiset on niin hulluja, että haluaa mennä naimisiin, haluaa niinku päästä avioliittoon, niin kyllä niinku, se on ihmisoikeus mun mielestä. Ei sillä ole mitään väliä, minkä värinen sä oot, millaiset varustukset sä omaat. Mun mielestä se on kauhea riisto, että joidenkin ihmisten päätösten takia niin jotkut ihmiset, ketä rakastaa sitä, ketä rakastaa, niin ne ei saa toteuttaa sitä. Siis ihan maailman ihmisoikeuksissahan sanotaan, että jokaisella ihmisellä on oikeus avioliittoon ja perheeseen, mutta eihän se ei toteudu.